Moi! Nyt ollaan pitkästä aikaa videon parissa ja on pahoillani, ettei ole tullut videota. Tänään me ollaan aika kivan aiheen parissa, eli mulla oli oikein tuntuu, että on pakko tehdä video tästä aiheesta. Eli kuinka sä saat sun Googlesta vähän piirteemmän näköisen. Eli tää toimii Google Chromella, mä en tiedä yhtään Google Chromella. Selaimella siis, ja niin. Eli kun sä menet Google Chromeen, ja sun aloitussivu näyttäisi tältä. Tää on tosi hauska mun mielestä. Tai siis sä voit valita ihan minkä teeman sä haluat vaan. Mutta sä teet tän teemoituksen laittamalla tonne ylhäällä on toi Chrome ja sitten sieltä menet asetuksiin. Sitten täältä vaan hankit teemoja tai Get Themes. Löytyisi englanniksi toi kohta. Ja sitten täältä löytyykin. Ja sitten täältä vaan etit mieluisan. Ja mä löysin mun tommosen marmoriteeman. Mun mielestä se sopii ainakin tytöille. Mut mä löysin mun marmoriteeman Googlen tekemistä. Eli se on tuolla ihan tuolla se marmoriteema, mistäköhän se löytyy. Täällä on mun mielestä kaikki tosi tämmösiä kivoja. Ja niin, ei mulla ollutkaan muuta, eli nähdään sitten seuraavassa videossa ja moi moi!